Tervehdys taas verraton. Tänään otetaan käsittelyyn se sun ja kavereiden nuke-matsi CS2. Meillä on tässä se otteludata edessä. Juuri näin. Katsotaanko läpi, miten sä ja sun tiimi, eli PeopleProx, Garhu 3 ja Kouhiaa pelasitte. Ja tärkeinähän oli tietysti, että voitto tuli. 13-10. Kyllä, voitto on aina voitto, ei siinä. Lähdetään siis purkamaan tätä matchmakingin ihmettä. Vähän analyysiä ja ehkä pientä huumoria. Joo, katsotaan mitä data kertoo. Aloitetaan siitä teidän random-kaverista Magnumista. Ihan ok statsit tuli. 1.13 KD ja 1.03 HLTV rating. Joo, ei huonosti randomilta. Heittelin adeja ja väläyttelin ihan kiitettävästi. Kyllä, selvästi panostanut koneeseen ja näyttöön, mutta olikohan mikki unohtunut ostoskorista? Siltä vähän vaikuttaa. Chattiin kuulemma kuitenkin kirjoitteli. Joo, kuulemma. Ehkä taktiikat tuli sitten sitä kautta, niin kuin tekstitse. Nopeampaa, niin ehkä. No, tiedä häntä. Sitten PeopleProx. KD jäi just alle 1, 0,94 ja HLTV 0,95. Sellaista perusvarmaa. Ihan solidi, joo. Ja hei, kato tuota Counter-Strifea. 86,6% onnistu, se on kova. On muuten hyvä, mutta rankki puuttuu kokonaan. Miten se on mahdollista? Pelaa rankattujen kanssa, mutta ei itse ole rankattu. Ehkä matkava maineeseen vasta. Niin, varmaan. Ja tuo HSP, headshot-prosentti, 17,65, aika matala. Osumat taisi mennä enemmän kroppaan. Jep, tähtäin vähän alemmas jään. No, sitten Garhut 3. KD oli 0,75, mikä ei ole kummoinen, mutta kato assisteja. 8 kappaletta. Aivan. Siinä on selvästi yritetty auttaa tiimiä, ja he nadeilla teki ihan mukavasti damagea, keskimäärin yli 23 per heitto. Just, selkeästi sellainen assisteilla voittoon mentaliteetti. Kyllä, uhrautuvaa pelaamista. Ei aina tarvi olla se ykköstykki. No, sitten päästään Kouhia. Tilastollisesti vaikein peli, KD 0,69 ja vähiten damagea koko porukasta. Joo, numerot ei mairittele, mutta... Mutta, katsopa tätä 14 savua, siis 14, yritti selvästi kontrolloida peliä. Aivan. Ja se Counter-Strafe, vielä parempi kuin PeopleProxilla, 88,4%, siis liikkuminen on ihan timanttia. On. Mutta sitten se HSP, voi hyvä luoja, 9%. 9. Ammutaiko siellä siis varpaisiin vai seiniin? Liike voi olla täydellistä, mutta jos tähtäin on ihan missä sattuu. Niinpä. Selkeä support-rooli, mutta ehkä pieni visiitti aimbotsiin olisi paikallaan. Voisi olla ihan hyvä idea. No, monenlaista suorittajaa siis tiimissä. Mutta nyt siirrytäänpä illan pääesiintyjään. Joo, nyt se on sun vuoro, verraton. Siinä valokeilassa statsit puhuu kyllä puolestaan. 24 tappoa, 1,71 KD, HLTV 1,44, eniten MVP-palkintoja 5 kappaletta ja korkein score 72. Aika kova. Olit selvästi se, joka veti tämän jengin voittoon. Se selkäranka. Joo, vähän ehkä reppuselässä mentiin, mutta voitto tuli. Ja ne nadet, hemmetti sentään. No kerro. 15 heetä, 18 molotovia, 12 savua ja 12 flashia. Siis yhteensä mitä? 57 nadea. Tyhjenikö kauppa joka erä vai mitä? Aikamoinen granaattisade kyllä. Mutta vaikka olit MVP ja kannoit, niin aina löytyy vähän viilattavaa, eiks niin? No aina. Esimerkiksi se HSP. 16,67%. Vaikka tapoit paljon, niin se on yllättävän matala tolle määrälle. Osuuko ne luodit just rintaan? Vai onko tähtäin vaan vähän liian alhaalla siinä tiimelyksessä? Ja se Counter-Strafe, vain 54% onnistuu. Joo, se on iso ero verrattuna vaikka Kouhian melkein 90%. No niin on. Liikkuva maali on vaikea osua, mutta tässä tuntuu, että se oma liike teki siitä osumisesta vaikeaa myös sulle itsellesi. Just niin. Pieni hionta siinä voisi tehdä peleistä vielä helpompia, ja mainitaan nyt ne pienet kauneusvirheetkin. Anna tulla.
2 osumaa omiin kroppaan ja 5 kertaa taisi oma flashi osua tiimiläisen silmille. Ei hyvä. Ai. Ne on niitä hetkiä, jotka voi maksaa erän. Juuri näin. Vaikka sun kokonaispanos oli ihan valtava ja ehdottomasti mahdollisti tämän voiton, niin nämä on niitä pieniä juttuja, mitkä erottaa hyvät pelaajat niistä tosi hyvistä. Eli tiivistettynä. Vähän sekava, mutta ansaittu voitto. Sä, Verton, kannoit sen kotiin kovalla tulivoimalla. Kyllä. Muu tiimi tuki, kuka mitenkin, Beeblebrox perus varmasti ja liikkeellä, Garhu X assisteilla ja nadeilla, Kouhia savuilla ja liikkeellä, joskin tähtäys kaipaa töitä. Ja se hiljainen, mutta tehokas Magnum oli mukana myös. Juuri näin. Ja tästä herääkin sulle, Veraton, semmoinen pohdittava juttu. Olit MVP, kannoit pelin, selvä homma. Joo. Mutta mietipä, kuinka paljon helpompaa se voittaminen voisi olla, jos sun oma Counter-Strike olisi siellä lähellä 90. Ja ne 5-7 nadea menis aina just sinne, minne pitää, ilman että omat kärsis. Ja mitä jos kaikki tiimissä sais sen HSP:n edes sinne 20? Mitä sitten tapahtuisi? Siinähän sitä mietittävää kerrakseen seuraavaan peliin. Tähän on hyvä lopettaa tällä erää. Palataan asiaan.